Morjesta, terve! Se on taas viikkorecapin aika oikein mukavissa aurinkoisissa perjantaisissa tunnelmissa. Kello on noin puolipäivää. Viikon aikana taas tapahtunut somerintamalla. Mekin ollaan blogattu muutamasta aiheesta. Toinen oli Facebookin joukkopako, eli kannattaa tarkistaa noita lähteitä jonkin verran. Ja ei välttämättä luottaa yhteen tilastoon, vaan katsoa myös muidenkin yritysten, mitkä seuraa noita tilastoja, kävijämääriä, liikennettä, että se on varmasti luotettava se lähde. Toinen uutinen, Ilpo blogaili tuossa, että Facebookin promotion guidelineit, eli ohjeistukset, säännöt, että mitä siellä saa tehdä siellä sivulla, muun muassa kilpailuiden ja äänestyksien puolesta, niin herätti kans keskustelua. Selvästikään ihmiset ei ole lukenut niitä, mutta toisaalta niitä ei myöskään kauheasti valvota niitä juttuja. Siinä auto menee taustalta mukavasti ohi, ei haittaa. Se oli maksettu mainos. Mekin aletaan tässä siirtymään vähän se tonne kesän viettoon, joten tää voi olla vähän aikaa niin viimeisimpiä blogeja, tai siis viikkorecappeja ja blogeja, mutta jos kesällä tulee jotain aktiivista juttua tai mielenkiintoista, niin totta kai laitetaan blogi taas pystyyn ja kuumaksi. Mutta ei kai muuta, nauttikaa kesästä, mekin tehdään niin. Morjes!